28.5.1987. Kesken iltapäivän ruuhkan Cessna 172-tyyppinen pienkone ilmaantui yllättäen pyytämättä Moskovan taivaalle. Kone kierteli hetken Kremlin yläpuolella ja kaartoi sitten laskuun Punaisen torin viereiselle sillalle. Konetta lensi 19-vuotias länsisaksalainen harrastelentäjä Matthias Rust. Lento oli tietenkin maailmanlaajuinen sensaatio. Miten ihmeessä aloitteleva harrastelentäjä pystyy läpäisemään maailman vahvimman ilmapuolustusjärjestelmän? Idealistinen nuorukainen kertoi kuulustelussa halunneensa tempauksellaan edistää maailmanrauhaa, ja jälkiviisaana tiedämme, että lennolla oli yllättäviä seurauksia, jotka järisyttivät sosiaalisen maailman rakenteita. Lennon jälkiselvittelyä tehtiin myös Suomessa, sillä kone lähti matkaan Helsingistä Malmin lentokentältä. Videolla on kuvituksena kaverini Peterin maisemakuvaa, kun hän lentelee Helsingin taivaalla vastaavan tyyppisellä Cessnalla, kuin millä Matthias Rust lentonsa suoritti. Petsku pyörittää turvallisuusalan yritystä ja tapahtumien ensiapuun keskittynyttä firmaa. Itseä tuo yhdistelmä on aina huvittanut, tuntuu jotenkin kummalliselta, että toimii vuoropäivin turvamiehenä ja hoitsuna. Mutta joka tapauksessa, jos jonkun firma tarvitsee turvallisuusalan palveluja tai vaikka pihaan päivystävän ambulanssin, niin kehotan ainakin pyytämään tarjouksen PR-sekiltä ja PR-lanselta. Kiitos. – 1987 elettiin jonkinlaista kylmän sodan viimeistä huipentumaa. Neuvostoliitto oli jo hiljalleen hajoamassa oman mahdottomuuteensa. Keskusjohtoinen komentotalous oli jäämässä pahasti länsimaisen markkinatalouden jalkoihin. USA:n presidentti Ronald Reagan oli vielä kiihdyttänyt asevarustelua vetääkseen Neuvostoliiton mukaan varustelukilpaan, johon sillä ei kerta kaikkiaan ollut varaa. Maailma eli ydinsodan uhan varjossa. Vaikka Neuvostoliiton talous oli hyytymässä, niin se oli kuitenkin edelleen maailman suurin ydinasemahti. Kylmän sodan hengessä Neuvostoliitto maalattiin olevan pahan valtakunta, joka vartioi etupiiriään aggressiivisesti. Maailma muisti hyvin, kuinka kylmäverisesti Neuvostoliitto ampui alas eteläkorealaisen matkustajakoneen muutama vuotta aikaisemmin. Ilmassa oli ollut toivoa liennytyksestä. Neuvostoliiton tuore valtiopäämies, pääsihteeri Mihail Gorbatsov, tuntuu olevan uuden aikakauden johtaja, joka yritti päivittää neuvostojärjestelmän nykyaikaan. Suurvallat olivat käyneet ihan vakavia aseriisuntaneuvotteluja, mutta Reykjavik Summit 1986 oli päättynyt pettymykseen. Länsi-saksalainen Matthias Rust oli nuoresta iästään asti ollut huolissaan suurvaltojen jännitteistä. Saksa oli edelleen jaettu 2 valtioksi ja sijaitsi muutenkin kylmän sodan keskiössä. Suursodan sattuessa kummastakaan Saksasta ei olisi jäänyt jäljelle edes savuavia raunioita. Idealistinen nuorukainen halusi tehdä jotakin konkreettista maailmanrauhan edistämiseksi. Hän päätti lentää rautaesiripun läpi kommunistisen maailman ytimeen ja osoittaa, että Neuvostoliitto on muutakin kuin se hirviövaltio, joksi se oli lännessä leimattu. Idea oli luoda näkymätön silta
idän ja lännen välille sekä luovuttaa itse kirjoittamansa rauhanmanifesti Gorbatsoville. Rust oli vasta suorittanut yksityislentäjän lupakirjan ja kertoi lähipiirilleen suunnittelevansa mittavaa Pohjois-Euroopan lentomatkaa kerätäkseen lentokokemusta. Hän vuokrasi käyttöönsä Cessna 172-tyyppisen lentokoneen. Skyhawk tunnetaan teknisesti varmatoimisena ja helposti lennettävänä yleisilmailukoneena. Maailman eniten valmistetun siviilikoneen tuotanto alkoi 1956 ja sen modernisoituja versioita valmistetaan edelleenkin. Lentoa varten Rust hankki kasan ilmailu- ja turistikarttoja, vaihdatti vuokraamansa Cessnan matkustajan istuinten tilalla lisäpolttoainetankit sekä hankki turvavarusteeksi moottoripyöräkypärän. Pohjustaakseen Moskovan reissuaan Rust teki aloittelevalle harrastepilotille varsin mittavan lennon Saksasta Färsaarten kautta Islantiin. Siellä hän kertoo käyneensä motivaatiomielessä katselemassa Keflavikissa rakennusta, jossa suurvaltajohtajien epäonnistunut ydinaseriisuntakokous pidettiin. Islannista hän sitten jatkoi matkaansa Norjan kautta Suomeen, tarkemmin sanottuna Malmin lentokentälle. Lentopäivänä Rust suoritti kaikki normaalit lähtötoimenpiteet. Lennon johdolle hän ilmoitti kohtaukseen Tukholman. Rauhallinen nuori mies tuiki tavallisella siviililentokoneella ei herättänyt kenessäkään mitään erityistä huomiota. Kone sai lähtöluvan ja nousi taivaalle puolen päivän tienoilla Malmin lentokentältä. Rust lensi alkuun lounaaseen, kuten virallinen lentosuunnitelma edellytti. 20 minuutin lennon jälkeen hän poistui Helsingin lennonjohton alueelta. Rust kiitti radiolla kohteliaasti lennonjohtoa, jonka jälkeen hän sulki radion ja transponderin. Pienen mietinnän jälkeen Rust kaarsi koneella vasempaan ja otti suuntimaan kohti Neuvostoviroa. Tampereella toimiva aluelennonjohto ilmetteli koneen lentosuuntimaa ja yritti radiolla tavoittaa reitiltään eksynyttä konetta. Kun koneeseen ei saatu yhteyttä ja se vielä katosi meren päällä tutkaruudulta, niin alueella käynnistettiin etsinnät potentiaalisen pienkoneonnettomuuden selvittämiseksi. Neuvostoliiton ilmavalvonta havaitsi koneen hyvissä ajoin ennen aluevesirajaa. Erikoinen havainto aiheutti hämmennystä alueellisessa ilmavalvonnan johtokeskuksessa. Kone lensi selkeästi alueella, jossa ei pitänyt olla pienkoneita, mutta kuitenkin melko lähellä suosittua Helsinki-Moskova-lentoreittiä. Neuvostoliitossa ei tietenkään ollut yksityisilmailua, mutta samaan aikaan Viron neuvostotasavallan ilmatilassa oli kuitenkin 10 pienkonetta erilaisissa työ- ja koulutustehtävissä. Havainto ei vastannut minkäänlaista sotilaallista uhkakuvaa, joten johtokeskus näytti jääneen jonkinlaiseen päättämättömyyden limpoon. Tiedot kohteesta olivat puutteellisia, niin asiasta ei raportoitu eteenpäin, tyytyvät vain seuraamaan tilannetta. Cessnan päästessä Neuvostoviron päälle sää huononi nopeasti. Rust käänsi koneen loivaan laskuun päästäkseen pilvikerrosten alle ja samalla vaihtoi suuntiman etelämmäksi Peippisjärven yli. Cessna katosi hetkellisesti maalin osoitustutkien seurannasta, mutta järjestelmien sisäänrakennettu automatiikka piti maalin edelleen muistissa ja näytti arvioitua lentoreittiä. Tutkaseurannan katkeaminen sattui juuri 2 ilmavalvontayksikön raja-alueelle ja ilmeisesti kumpikin yksikkö päätteli maalin siirtyneen naapuriyksikön vastuualueelle. Tunnistuslennolle lähetetty MiG-23 näki pilviverhojen raosta pienkoneen, mutta visuaalisesti tunnisti sen Jak-12 harjoituskoneeksi.
Mikäillä oli suuria vaikeuksia hidastaa vauhtia Cessnan tasolle, ne on tarkoitettu pikkusen toisenlaisiin nopeuksiin. Peippisjärven jälkeen Cessna siirtyi Moskovan ilmapuolustusarmeijan vastuualueelle. Lentoreitti kulki ilmavoimien lentoharjoittelualueen halki, juuri kun paikallinen ilmavalvonta selvitteli IFF-omakone tunnistetiedon teknisiä ongelmia. Rustin Cessna sai virheellisesti omakone-tunnisteen. Siirryttyään seuraavan ilmatorjuntayksikön alueelle lentoreitti sivusi sopivasti Torzokin kaupunkia, jossa oli paljon lentotoimintaa, koska ilmailuviranomaiset selvittelivät muutama päivää aikaisemmin sattunutta haveria. Vakaata reittiä lentävä Cessna tulkittiin kuljetushelikopteriksi. Toinenkin päivystävä hävittäjäpari oli määrätty tunnistamaan erikoista tutkahavaintoa. Hävittäjillä oli turvallisuussyistä määräys pysytellä pilvikerroksen yläpuolella, eivätkä saaneet pienkoneesta täsmällistä visuaalista havaintoa. Viimein Cessna saapui Moskovan lentokentän ilmatilaan, ja paikallinen siviililennonjohto sai tiedon, että heidän vastuualueellaan lentää tuntematon lentokone. Kukaan ei tuntunut olevan tietoinen koneen alkuperästä tai määränpäästä, eikä koneeseen saatu radioyhteyttä. Turvatoimena kaikki lentoliikenne Moskovan kansainvälisellä lentokentällä keskeytettiin. Moskovan ilmapuolustusalueen johto siirti eksyneen siviilikoneen paimentamisen siviililennonjohdon vastuulle. Yllätys olikin suuri, kun kone ei missään vaiheessa kääntynyt kohti lentokenttää, vaan jatkoi määrätietoisesti kohti Moskovaa. Ja kun kone oli Moskovan päällä, niin sotilaat katsovat parhaaksi vain seurata, mitä tapahtuu. Moskovan taivaalla olisi ollut liian riskaapelia ampua konetta alas. Liikaa huomiota ja liian iso riski, että jotakin menee pieleen, tai kyydissä onkin joku VIP-henkilö. Cessna lenti luoteis Moskovan suunnasta maamerkkejä ja pääväyliä seuraillen kohti kaupungin keskustaa. Rust kaarteli Kremlin yläpuolella vartin verran etsien sopivaa laskeutumispaikkaa. Alkuperäinen suunnitelma oli laskeutua Kremlin muurien sisäpuolelle, mutta viime tingassa päätti laskeutua Punaiselle torille saadakseen laskeutumiselleen enemmän silminnäkijöitä. Rust teki muutaman laskeutumiskaarron, mutta ei uskaltanut tulla alas, koska reitillä oli liikaa ihmisiä. Viimein hän päätti laskeutua läheiselle Moskvoretski-sillalle. Liikennepoliisi reagoi nopeasti tilanteeseen ja asetti kaikki liikennevalot punaiseksi, jolloin liikenteeseen saatiin Cessnan mentävä aukko. Vajaan 6 tunnin lennon jälkeen Cessna suoritti hallitun laskeutumisen ja rullasi tien laitaan läheiselle bussipysäkille. Matias Rust sammutti moottorin, nousi koneesta ja jäi odottelemaan, mitä tuleman pitää. Pienkoneen lento maailman tiukimman ilmavalvonnan läpi oli maailman ykkösuutinen. Suuri ja mahtava supervalta näytti yllättäen vähemmän pelottavalta. Lähtökohtaisesti supervallat ja etenkään diktatuurit eivät pidä naurunalaiseksi joutumisesta, joten maailma odotti jyrkkää valtiollista reaktiota. Mutta jostakin syystä Neuvostoliitto selvitti asian alusta loppuun varsin maltillisesti. Lentokoneesta jalkautunut nuorukainen sai jutella melkein tunnin paikalle kertyneen väkijoukon kanssa ennen pidätystä. Ensin paikalle saapui sotilaita, jotka vain eristivät alueen. Sitten KGB:n miehet ohjasivat Matias Rustin autonsa kyytiin. Matias Rust joutui tietenkin tiukkoihin kuulusteluihin,
ja hänen käyttämästä Cessnasta jokainen mutteri ja hiekan murunenkin tutkittiin suurennuslasilla läpi. Mutta mistään ei löytynyt pienintäkään viittausta, että lentoon liittyisi mitään agenttiseikkailuja tai salaliittoja. Rustia syytettiin oikeudessa lentosääntöjen rikkomisesta, luvattomasta rajanylityksestä ja ilmailuhuliganismista. Rauhallinen nuorukainen myönsi syytteet pääpiirteessä oikeiksi ja hänet tuomittiin 4 vuodeksi työleirille. Varsinaiselle työleirille häntä ei koskaan lähetetty, vaan sai kärsiä tuomionsa Moskovassa Lefortovon tutkintavankilassa suhteellisen mukavissa olosuhteissa. Seuraavan vuoden elokuussa Neuvostoliitto vapautti Matias Rustin hyvän tahdon edellä. Hän palasi kotimaahansa ja yritti totutella uuteen elämään kaikkien tuntemana julkiksena. Lentoharrastus päättyi lopullisesti tähän Moskovan seikkailuun. Sotilaspiireissä Rustin lentoa rautaesiripun läpi ei pidetty mahdottoman isona epäonnistumisena. Cessna toki pääsi livahtamaan Moskovaan saakka, mutta se oli seurannassa käytännössä koko lentomatkan ajan. Lentoreitin varrella usea ilmatorjuntapatteri havaitsi ja otti pienkoneen seurantaan ihan itsenäisesti, mutta tieto jumittui kerta toisensa jälkeen johtotasolle. Neuvostoliiton ilmapuolustus oli päässyt pahasti siiloutumaan omiin erillisiin lokeroihinsa. Sotilasorganisaatiolla ei ollut suoria yhteyksiä siviililennön johtoon, ja tieto ei liikkunut kunnolla edes ilmanpuolustusalueiden välillä. Lento sattui vielä samalle päivälle, kun Neuvostoliitossa juhlistettiin rajavartioston vuosipäivää. Kaikki vähäkin tärkeämmät henkilöt olivat edustustehtävissä, ja päivystysvuorossa olevilta puuttui rohkeus tehdä mitään omavaltaisia päätöksiä. Hitaasti lentävä pienkone sattui ilmeisesti olemaan Neuvostoliiton käyttämille osittain analogisille ilmatorjuntajärjestelmille hankala kohde. Ne oli optimoitu torjumaan risteilyohjuksia ja sotilaskoneita, niihin ei oltu ohjelmoitu hitaasti lentävää Cessnaa. Puna-armeijan tutkaoperaattorit oli jopa koulutettu siihen, että tietyt meteorologiset ilmiöt aiheuttavat pienkoneen kaltaisia harhakaikuja. Kone tunnistettiin kerta toisensa jälkeen väärin, mutta jokaisessa vaiheessa tulkittiin aivan oikein, ettei se ole sotilaallinen uhka. Toki Neuvostoliitto oli moneen kertaan osoittanut, ettei se ujostele ampua alas siviilikoneita, joten perille pääsemiseen tarvittiin sarja erikoisia teknisiä sattumuksia, inhimillisiä päätöksiä ja aimo annos hullun tuuria. Matias Rustin lento Moskovaan aiheutti Suomelle poliittisen ongelman. Asian teki erityisen hankalaksi, että Suomesta Neuvostoliiton ilmatilaan tunkeutunut kone oli nimenomaan länsisaksalainen. Suomen ja Neuvostoliiton välisessä YYA-sopimuksen ensimmäisessä artiklassa mainitaan sotilaallisena uhkana nimenomaan Saksa tai muu sen kanssa liitossa oleva valtio. Täällä heräsi huoli, että Neuvostoliitto saattaa käyttää lentoa verukkeena vaatia tiivimpää sotilaallista yhteistyötä. Ulkoministeriö, liikenneministeriö ja puolustusministeriö käynnistivät tapahtuneesta omat selvityksensä. Tapahtunut haluttiin selvittää tarkoin, mutta samalla piti miettiä, mitä ulospäin kerrotaan. Neuvostoliitolle haluttiin antaa tarvittavat ja mahdollisimman totuudenmukaiset tiedot, mutta ei yhtään liikaa, ettei länsimaat ala taas syyttelemään suomettumisesta. Selvisi, että ilmailuviranomaiset olivat toimineet sääntöjen mukaisesti ja missään ei ilmennyt, että kukaan olisi ainakaan Suomen maaperällä hankkeessa avustanut. Tärkeä yksityiskohta oli,
että kun Tampereen alueellinen johto kadotti Sipoon kohdalla tutkahavainnon, niin katoamisalueella oli järjestetty ihan oikeasti etsintöjä. Lisäksi ilmailuviranomaiset olivat tiedottaneet protokollien mukaan naapurimaita mahdollisesta pienkoneonnettomuudesta. Neuvostoliiton viranomaiset olivat kuulustelleet Matias Rustia myös hänen Suomessa viettämästään ajasta. Matias kategorisesti kiisti saaneensa lentoonsa mitään apua Suomesta tai muualtakaan. Oman kertomansa mukaan hänen kontaktit suomalaisiin olivat vain välttämättömien asioiden hoitamista. Neuvostoliiton melko tuore pääsihteeri Mihail Gorbatsov hyödynti tapauksen taitavasti sisäpoliittisessa valtapelissä. Sosialistisen supervallan talous oli pahasti kuralla. Gorbatsovin kunnianhimoinen tavoite oli pelastaa kommunistinen maa uudistamalla talous kestävämmälle pohjalle. Glasnost tähtäsi avoimempaan tiedotuspolitiikkaan. Perestroikka pyrki tervehdyttämään talouden rakenteita. On sanomattakin selvää, että uudistukset aiheuttivat vastustusta. Kommunistisessa puolueessa, armeijassa ja virkamieskunnassa oli paljon valtaapitäviä, jotka hyötyivät vallitsevasta tilanteesta. Edellisen kerran Neuvostoliiton taloutta oli yritetty uudistaa 50-luvun lopulla Nikita Hrustsovin toimesta, mutta silloin Leonid Brezhnevin johtamat vanhan liiton miehet syrjäyttivät hänet 1964. Pääsihteeri Mihail Gorbatsov erotti ensitöikseen puolustusministerin ja ilmapuolustuksen komentajan. Seuraavien viikkojen aikana luuta heilui myös armeijassa. Sotoja upseereita irtisanottiin, määrättiin varhaiselle eläkkeelle tai komennettiin toissijaisiin tehtäviin. Ketään ei sentään telotettu, kuten Stalinin 30-luvun puhdistuksissa, mutta moni isossa virassa ollut upseeri sai alennuksen johonkin takahikien varikon komentajaksi. Puhdistus vahvisti merkittävästi Gorbatsovin asemaa. Ensinnäkin hän sai siirrettyä näkyvimmät vastustajat syrjään, mutta myös osoitti kaikille, kuka on herra talossa ja kenen pillin mukaan muiden on hyvä tanssia. Gorbatsov runnoi läpi joukon uudistuksia, mutta se oli liian vähän ja liian myöhään. Neuvostoliitto hajosi lopullisesti 1991. Matias Rustin lento ei tietenkään Neuvostoliittoa kaatanut, mutta se vaikutti välillisesti, miten supervallan romahtaminen tapahtui. Gorbatsovin talousuudistukset eivät maata pelastaneet, mutta ne läpi runnotut uudistukset kuitenkin loivensivat romahdusta. Idealistisen nuorukaisen tempauksella oli kuin olikin vaikutus maailmanhistoriaan. Tosin hieman eri lailla, kun hän itse etukäteen kuvitteli.